Minä olen Sanna Korttes, olen Kolumbuksen ravintolapäällikkönä tällä hetkellä. Äiti oli PK:lla töissä, silloin se oli Sokotelija. Sitten 15-vuotiaana ajattelin, että no tonne voi mennä kesätöihin. Kävelin sitten itse Kimmeliin kysymään kerroksille kesätöitä ja sitten jäin sinne. Pitkäksi aikaa silloinkin jo, mutta sitten parikymppisenä muutin sitten Espanjaan, olin siellä 10 vuotta ja tulin takaisin PK:lle töihin. Minä aloitin vuoden alusta tässä Kolumbuksessa ravintolapäällikkönä ja työtehtäviin kuuluu asiakkaiden palveleminen ja pizzojen tekeminen ja juomien tekeminen, mutta sitten siinä tietysti on niitä esimiestöitä, papereiden pyörittelyä ja tilausten tekemistä ja asiakkaiden sitten vastaanottamista ja muuta vasta. PK-työnantajana on luotettava ja ihmisläheinen. Että se on mahdollistanut perheen ja vapaa-ajan yhdistämisen hyvin ja se on antanut mahdollisuus kouluttautua ja edetä. Ja aina tarjonnut semmoisen paikan, missä on sillä hetkellä hyvä olla, mikä on sillä hetkellä ollut elämäntilanteeseen tosi hyvä. PK-henkilöstöedot on hyvin kattava ja hyvin laaja. Että siinä on alennusta ja bonuskertymää, mutta minusta kaikkein paras on e-passi, joka on aika suuri summa verrattuna muihin. Minä olen erityisen ylpeä PK-panoksesta ympäristöasioihin. Ollaan pienennetty hiilijalanjälkeä, käytetty aurinkovoimaa ja sitten varsinkin solidaarisuustyö. Joo, kyllä voisin sanoa, että tämä on minun näköinen työpaikka.